Moi! Tämmönen tuli ostettua. Sain Trek Pro Caliber 8 tän viikon tiistaina. Tässä pyörässä Shimanon hydrauliset levyjarrut. Tässä näette. Sitten myös tässä pyörässä on RockShox Recon Gold RR etuhaarukka. Tässä. Tämä. Pyörän renkaiden koko on 29 tuumaa pituudessa ja leveys on 22,4. Nämä on nämä renkaat, täällä on maastorenkaat. Jos haluatte tietää lisää tästä pyörästä, niin pistäkää kommentteihin.